Se juoksentelä nyt portaa. Joo, se lähti pois sieltä. Ei vittu, oma kuoli sille. Mennään silti vaan. Maako saa sen varmaan. Joo. Mä mennään Foil tänne vasempaan kauppaan. Joo, vasempaan kauppaan. Ei vittu, täältä tulee kaksit. Täällä on kaksi. Yksi täällä. Jäi. Yksi jäi. Siitä escortin. Kaksi vielä. Kaksi. Siellä on yksi on lovi kyllä. Pakko alla. Oi vittu, mikä naatit. Yksi jäi drone. Tulee. Vittu, sä toi drone, mä oon 15 HP. Taas on taas puskeva. Yksi lovi. Se on hitmarkat. Tää on puske, mut. On 10 HP. Jaa, mua tultiin selkään. Puske kaas vähän. Kauppaan täytyis painaa. Vittu, mä oisin just saanut sieltä. Escort. Mä oisin just saanut sieltä kaupasta, vittu, oltais päästy puskeen. Jäi yks. No maako tuppas, oota. Mä kato käytän kilo. Jäi kaks. Tässä on ihan vituusti. Joo, mä en ehtinyt tota noin. Me yritetään ottaa tosta alkaa kaupasta. Saiks Fuoli? Mä sain tästä jo, mä oon täällä kulmilla. Ai vittu. Hoida sä sen, mä koitan häräsmenttää tässä. Jäi kolmas. Hyvä. Siinä on maako oikeel. Oikeel yks. Jäi. Yks tuli sieltä ahdistan. Suoraan jalkoihin tuli ammua. Sain toisen. Puskekaa vaan. Mä menen ottaa to... Aiku mitä vittu. Sain sen yhden. Tuli vittu kun rupee lataamaan, olisin saanut lisää. Tuntuu, että mä oon ainut, kuka menee tonne eskortille. Sieltä sun luoto yks. Mä toin tripla! Oh. 4. Viit! Ei vittu! Siellä mihin mä kuolin, siellä on yks. Ammu sä tosta. Nyt pitäis liikkuu kärry. Vittu selkään tulee, mitä? No vittu! Nää on kaikki tässä vitun roneella, kun yritin yhtä saada tästä hengille. Painaaks Fuel siellä nyt? Mä tuun tästä vaan. Yks jäi. Yks puskee mua. Näin. Vittu, en saanut. Siellä auton takana yks. Yks jäi. Tuo auton takana on vielä yks. Vieläki. No juh. Mä sain sen nipu. Heitä se shieldin tohon. No. Vittu kun tossa on yks ja tuo sait kaupasta. Sen. Juu. Mä pusken sen nipulla sitten tätä vaan vittu. Häh? Yks tulee niin, sen oikein. Niinku ei porukka vee sinne escortille vittu. Niin, kukaan ei mene tähän, niin vittu snipuli joutuu puskeen. Mä sain sen siihen checkpointille vissiin. No, me ollaan näköjään jumista. Jäi. Pusketaan niin perkeleesti. Kaks tulee, yksi lovi. Hitmarkattu yksi. Jäi yksi. Se oli toi. Toinenkin jäi. Jokin nähtää. Tuolla pitkällä yksi, kilven takana. Ylhäällä. Tät... Aini tuo reijäs. En mä tiedä. En osaa selittää. Jossain ylhäällä oli joku. Snipput tuolla mäes. Tää ylhäällä vieläkin. Joo niin. Tää jossain reijäs. Jossain rapuilla. Vieläkin. Mä en tiedä mistä. Tulkaa puskee, tulkaa puskee. Sää ylhäällä on vieläkin sit. Meit tulee selkää. Tai siitä kontesta. Venäppä mä pusken tää. Aha, hyppää alas, paropevu. Mä kuulin. Siinä on kolme. Onks kellään murkulaa tohon? Onks murkulaa tohon saitille? Ei oo. Sain yhden, mä pusken kärry. Nipulla vaan. Autoilla on sinne ihan vituusti. Ai mä sitä vähän eteenpäin. Ne on hyvä. Niillä on joku hiiliulti, ne ei ne kuole ees niitä. Mä juoksen tältä alalta vittu, et jos pääsis sitä työntämään. Mä yritän nyt päästä tästä vähän niinku lähtiään. Noni, niin. Mä menen. Jäi. Se on vielä yksi. Yksi tuli sieltä vasemmalta. Tulee sua selkää.
Ei täältä alhaalta yks. Saitilla snipu. Vittu. No ei vittu siellä reunassa. Perkele. Tulee läpi. Ai vittu toi oma bottelee. Yks lovi jäi. No niin, me saatiin ton topsinkaan. Nyt puskee. Mä oon täällä kyljessä nyt. Nyt pitäis tehdä. Vasemmat, tule sulle. Jep. Jäi. Saatiin checkpointille. Mulla on ulti, mä voin tulla puskee kans kohta. Sit pitäis olla aika kevyttä polkua. Missä vittu se oli joku snippu? Mä en tiedä, jostain se ampuu. Tosta saitin vierestä. Vittu kun ei näe mitään, missä se on. Hää? Mistä se mut ampuu? Mistä se vittu ampuu? En mä tiedä. Mä säästän tän ulti hyvään puskuun. Tai yhden. Mä painan sitä snipulla. Snipulla kauheeta AD-rallia ja homma soi vaan. Teläs yhtään tossa kyljäs, mikä tää. Jäiköhän se. Ois saitilla sinne kaikki. Mä sain yhden. Tuossa on tommonen shieldi homma. Ah! Jep. Jep. Mulla olisi itselläkin tää shieldi. Tää ulti, kun mä pääsen vaan siihen silleen tomakki osi eskortille, niin... Mä menen nyt eskortille. Yks jäi. Vittu, kun mä oon muu ohi täysin. Kaks jäi. Kolmas hit markattu. Vittu, mä en saa jäi. Sen. Hyvä, joku sai sen. Mä ultaan, mä meen työntää. Tää vasemmalla kaks. Mä meen työntää tätä kärryä. Joo, työnnä. Tulee yks ylhäältä. Vittu, kun toi shieldi hajos. Hit markattu yhtä. Ei se paljon liikkunut. Ei se paljon enää tarviski. Ei tarvi. Mitä? No, pistä mut vittu ammutti. Mä olin piilossa saanut. No vittu täältä vasemmaa. Oh, kaikki omat oli levinnyt sieltä. Perkele. Otetaan nyt joku riikki. Liekin heiti. Ja mennään kaikki. No niin, onks kaikki mukana? Saa alhaan. Mennä. Mä ultaan. Kuka siinä on? Vittu, joku oma randomi ei taju mitään, mä voin ihan loadaa. Tulkaa. Jos painetaan. Selässä! Vittu. No ei vittu semmonen ultista, kun ei oo ketään. No niin. Otetaan tähän joku regroup ja mennään. Minuutti aika. Mä painan. No niin. Siitä. No sit niitä on taas niin vitusti sinne, ei taas. Ai se auto kun koittaa meni joukolle ja toivoo ettei ne saa kaikki levyks. Yks on ihan vitun lovi jäi. Vittu sit mä kuolin. No niin joku rudi painaa nyt nippuu vittu, nyt pitäis mennä. Mä paina. Nyt mennään. Mä yritän heittää shieldin niin pitkälle kun pystyy. Ei ihan saanut. Menkää. No eikö sieltä tulee vittu ulteja siihen. Ampukaa sitä, niin se lähtee nopeammin pois. Sitten mä sain mennä. Kaks sieltä, yks on lovi vielä. Siellä on taas takaisin kaks aika kovasti. Ei. No eikö siellä on kartun puolella. Juoskaa aika. Pitäis päästä eskortille. Jaa. No, nyt vaan pitää... Nyt kun mennään tonne alkuun, niin sä et kaupasta ei saa päästä puskeen, niin me voitetaan. No, tässä on vaan jättää se siihen ekaan strukleen. Kaks kätty.
Poliisiautolla 2. Sandbagien takana. Täkätty vissi. Ajaa jonkun näytti. Oikeat tulee 2, oikeat tulee 2. 3 oikein. Ja vittu poliisiautolta 2. Ne sai sen. Menee mä respaan päin. Yks tulee peru sua vastaan ihan kohta. Jäi yks. Hitmarkki. Jäi yks. Tää ei yks puskenu meidän spawnille. Sille tornin. Meidän spawnilla on yks. Niin on. Tulee selkää. Siellä se painaa. Selkä täkäytty varmaan 40-60. Hitmerkki. Siin on 4 siinä. Ai vittu, puski meidän baseen jo! Varo siinä maako lähellä siinä vasemmalla alhaalla. Tulee sua kylkeen kohtuun. No kyllä tää oli tässä. Ultilla. Menkää joku alueelle. Menkää vittu. Ei ehtinyt enää mennä. Ei vittu. Juu bots. Se ei ottanut muuta kuin tappoi. Se ei vittu tota... Se oli ihan botti vittu ampumaan, kun mä spektasin sitä. Niin kuka on botti? Minä. Rudiikki haukkuu meitä poteeksi.